Heippa hei, minä se täällä taas. Eli detransitioitunut nainen nimimerkillä Sapelisuu. Tuolla yhdessä kommentissa oli joku tosi hyvin tiivistänyt sen, niin kuin, mikä tää mun tilanne sillai on. Että siis mä olen aina ollut nainen, mutta mä oon ihan vasta hiljattain oivaltanut sen. Kiitos sille, joka osasi tämän kiteyttää näin jotenkin nasevasti. Mutta siis, joo. Olen siis biologinen nainen ja nuorena aikuisena mä uskoin vakaasti olevani transsukupuolinen mies ja kävin sitten läpi sukupuolen korjausprosessin naisesta mieheksi. Elin 10 vuotta miehenä, kunnes vihdoin pystyin kohtaamaan ja myöntämään sen, kuinka valtava virhe se on ollut. Ja nyt sitten mä tässä käyn läpi kaikkea tapahtunutta ja kokoan elämääni kasaan ja taas palailen niin kuin tähän naisena elämiseen. Siis joo. Mut en tietenkään voi vaikuttaa siihen, miten muut ihmiset mut tulkitsee. Mut joo, mä ajattelin nyt tällä kertaa ensin lukea yhden mun tommosen 3,5 vuotta vanhan kolumnin ja sitten sen jälkeen käydä se läpi sillai osoittaen siitä hyvin paljon ongelmakohtia. Tämä on siis kolumni, joka on julkaistu 20.11.2021 Kehrääjä verkkomediassa. Ja siis Kehrääjä on tämmönen LGBTQAI+ äänenkannattaja. Ja se on sitoutunut journalistisiin ohjeisiin ja sen virallinen julkaisu on Sateenkaarikynä vissiin. No joo, mä siis linkitän kyllä sitten tämän mun kolumnin vielä tonne. Joo, siis kun mä ajattelin, että kun mä oon nyt tässä jo vähän sen sillai kritisoinut sekä sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksen erityisasiantuntija Maarit Huuskaa, että sitten sukupuoli-identiteetin tutkimusyksikön psykiatria Teemu Kärnää, niin nyt sit olisi ihan hyvä suunnata tämmönen kriittinen katse myös mun omaan vanhaan tekstiini. Mun oma tällainen näkyvä transaktivismini on ollut varsin vähäistä. Mä oon ennemmin ollut semmonen taka-alalla ja mä oon kyllä siis niin kuin mahdollistanut semmoisen tilan, niin kuin konkreettisen tilan, siis paikan pysymistä, ylläpitämistä, jossa on järjestetty paljon niin kuin transaktivismiin liittyviä tapahtumia. Eli joo, mua nyt vähän jännittää, minkälainen tästä tulee. Tästä saattaa tulla aika pitkä, tai en tiedä. No joo, eli kolumni, se ei ole tyttö. Tähän on sitten kirjoitettu tällainen hyvin pieni ingressi. Tänään vietetään sekä lapsen oikeuksien päivää että transihmisten muistopäivää. Kirjoittaja pohtii, kuinka jo pieniin lapsiin kohdistuu haitallisia normeja ja oletuksia. Sitten alkaa tämä mun tekstini. En oikeastaan jaksaisi kirjoittaa näistä asioista.
En haluaisi olla ilonpilaaja, enkä jaksaisi vääntää rautalangasta. Sen sijaan haluaisin onnitella serkkuani lapsen saamisesta, mutta en vain kykene. En kykene, koska ensimmäinen asia, jonka vastasyntyneestä sain kuulla, oli, se on tyttö. Onnittelun sijaan haluaisin kysyä, mistäs tiedät? Olen toki aidosti iloinen serkkuni lapsionnesta, mutta se on tyttö kääntyy väistämättä mielessäni muotoon, sillä on pimppi. Sillä sitähän serkkuni todellisuudessa tarkoittaa. Moisen tiedon vastaanotto tekee oloni tukalaksi. Eikö vauvan voisi antaa olla ihan vain vauva? Onko uusi upea ihminen pakko asettaa heti johonkin kehitystasonsa vastaiseen sukupuolikategoriaan, ja miksi kategorisointi tehdään alapään ulkomuodon perusteella? Ai niin, unohdinko kertoa, että potentiaalisen ilonpilaajan lisäksi olen myös transsukupuolinen? Elämme cis-normatiivisessa yhteiskunnassa, jossa genitaaleja ja sukupuolta ei osata erottaa toisistaan. Tytöllä on pimppi ja pojalla pippeli. Piste. Piste on puhtaasti yhteiskuntamme cis-normin asettama, sillä jo vähänkin peruskoulun biologian tunteja laajemmalle ulottuva tarkastelu osoittaa ihmisen sukupuolen olevan monimutkainen ja muotoinen asia. Silti jokainen vauva sukupuolitetaan heti syntymänsä jälkeen, ja tämä puolitus tehdään vilkaisemalla jalkoväliin. Tieto kirjataan väestötietojärjestelmään. F niin kuin pimppi, M niin kuin pippeli. Nykykäsityksen mukaan lapsen sukupuoli-identiteetti, siis lapsen oma käsitys sukupuolestaan, alkaa kehittyä 2-4-vuotiaana. Ennen tätä lapsi ei koe olevansa mitään sukupuolta, vaan hän elää maailmassa, jossa sukupuolia ei vielä ole. Aikuisten on kuitenkin saatava tietää, mitä vaipan alta paljastuu. Eivät hänen muuten osaa suhtautua oikein. Transihmisten näkökulmasta katsottuna valtaosalla väestöstä on epäterve genitaalifiksaatio, eikä suurin osa tajua edes hävetä. Serkkuni vauvalla ei ole tytön sukuelimiä. Vauva ei ole tyttö. Vauva on vauva, ja vauvalla on vauvan sukuelin. Kutsuttakoon sitä pimpiksi tai miksi tahansa. Aivan yhtä lailla vauvalla on vauvan silmät, vauvan isovarpaat ja vauvan maksa. Yksittäisillä elimillä ei ole sukupuolta, eikä mikään elin määrää yhdenkään yksilön sukupuolta. Näin minä väännän rautalankaa. Joidenkin vastasyntyneiden haaroväliä ei voi luokitella yksiselitteisesti joko pimpiksi tai pippeliksi. Suomessakin syntyy joka vuosi useita intersukupuolisia lapsia. Väestötietojärjestelmä ei kuitenkaan tunnusta heitä. Virallisesti hekin ovat joko F tai M. Kirjainarvo saattaa osua oikeaan. Tai sitten ei. Joka tapauksessa totuus paljastuu vasta vuosien päästä. Intersukupuolisten lisäksi arviolta 0,5–1,3% väestöstä on transsukupuolisia. Vuosittain syntyvistä lapsista siis sadat paljastuvat myöhemmin elämässään erisukupuoliseksi kuin kirjainmerkintä antaisi olettaa. Yhdenkään transihmisen sukupuoliarvassa ei ole ollut voittoa. Absurdiudestaan huolimatta käytäntö ei naurata. Älkää kuitenkaan ymmärtäkö väärin. Pimpeissä ja pippeleissä ei ole mitään pahaa, enkä unelmoi sukupuolettomasta maailmasta. Sen sijaan cis-normi saa minut pöyristymään, etenkin silloin, kun se kohdistuu puolustuskyvyttömään lapseen. 20.11. vietetään lapsen oikeuksien päivää. 20.11. on myös kansainvälinen transihmisten muistopäivä, Trans Day of Remembrance, jolloin kunnioitetaan kuluneen vuoden aikana murhattujen transihmisten muistoa. Päivien teemat tukevat toisiaan. Cis-normi tappaa sukupuolivähemmistöjen edustajia, mutta se vahingoittaa myös kasvavia lapsia.
Jokaisella on oikeus oppia kehoaan ja sukupuoltaan koskevat terveet rajat, ja jokaisella on oikeus tulla kohdatuksi omana itsenään. Jokaisella on oikeus elämään. Serkulleni vastaan lopulta vain: onnea vauvasta. Semmonen kolumni se. Sitten mulla on tämä sama teksti tässä, mihin mä oon sit kirjoittanut itselleni kommentteja. Ja mä nyt varmaan sit käyn tämän ihan yksinkertaisuuden vuoksi sillä tavallaan läpi, niin että mä sit luen myös nämä mun kommentit ja sit lopuksi vielä jotain kokoavaa. Eli en oikeastaan jaksaisi kirjoittaa näistä asioista. Miksi siis kirjoitan? Mikä minua velvoittaa venymään ylijaksamiseni, yli rajojeni? En haluaisi olla ilonpilaaja, enkä jaksaisi vääntää rautalangasta. Pyhyy. Sen sijaan haluaisin onnitella serkkuani lapsen saamisesta, mutta en vain kykene. Enks mä voi suoda toiselle onnea? En kykene, koska ensimmäinen asia, jonka vastasyntyneestä sain kuulla, oli: se on tyttö. Onnittelun sijaan haluaisin kysyä, mistäs tiedät? Miksi se on mulle epämieluisaa, että se lapsi nähdään tyttönä, että miksi ei ole neutraali asia? Voisiko tässä olla jotain alitajuista misogyniaa? Ja onhan toi tosi koppavasti muotoiltu tommonen. No mistäs tiedät? Sitten jatkuu. Olen toki aidosti iloinen serkkuni lapsionnesta, mutta se on tyttö. Kääntyy väistämättä mielessäni muotoon: sillä on pimppi. Sillä sitähän serkkuni todellisuudessa tarkoittaa. Se kääntyy mun mielessäni muotoon, että se on tyttö on yhtä kuin että sillä on pimppi. Eli minä ajattelen heti, kun sanotaan tyttö, niin minä ajattelen heti pimppiä. Ja sitten mä jotenkin oletan automaattisesti, että muut ihmiset ajattelevat samoin. Mutta todennäköisesti mun serkullani on vähän vähemmän tommonen genitaaliobsessoitunut sukupuolikäsitys, että kun tyttö, ei se tarkoita tämmöistä pimppitelinettä, niin kuin ainakaan valtaosan väestöstä mielestä. No, jatketaan tätä tekstiä eteenpäin. Moisen tiedon vastaanotto tekee oloni tukalaksi. Minä. Eikö vauvan voisi antaa olla ihan vain vauva? Onko uusi upea ihminen pakko asettaa heti johonkin kehitystasonsa vastaiseen sukupuolikategoriaan? Ja miksi kategorisointi tehdään alapään ulkomuodon perusteella? Eli mikäs tässä nyt on kehitystason vastainen sukupuolikategoria? Eikö tällainen abstrakti identiteettiajattelu ennemmin ole aika lailla epäikätasoista? Ei lapsella ole kykyä ymmärtää vielä semmoisia niin abstrakteja käsitteitä kuin sukupuoli-identiteetti. Et siis kaikki ihmiset, jotka ovat tavanneet pikkulapsia, niin ymmärtää sen, että ei ne kykene noin abstraktiin ajatteluun vielä, kun ei kaikki aikuisetkaan kykene. Ja siis lapsi tarvii aikuisilta nimenomaan konkretiaa ja selkeyttä. Ja sen lapsen on opittava ymmärtämään sen kehoa ja sen toimintaa.
sillä on oltava sanat kaikille sen kehon osille ja sen on saatava ymmärtää, että mikä se on tällainen materiaalisesti ja ihmislajillisesti. Eikä se ei ole millään tavalla huonompi juttu tai parempi juttu, että se olisi tyttö tai poika tai eihän se on sellainen hyvin neutraali asia. Jatkuu taas. Ai niin, unohdinko kertoa, että potentiaalisen ilonpilaajan lisäksi olen myös transsukupuolinen. Eli siksi tämä minun mielipiteeni on yhtä kuin ihmisoikeuksien puolustus, koska kuulun tähän hyvin sorrettuun vähemmistöön. Elämme cis-normatiivisessa yhteiskunnassa, jossa genitaaleja ja sukupuolta ei osata erottaa toisistaan. Kuka ei osaa? Tytöllä on pimppi ja pojalla pippeli, piste. Tässä olisi myös tämä kontekstin taju, että kyllä se pikkulasten kohdalla toi voi olla ihan hyvä määrittely. Ja he ovat ylipäätänsä jotenkin, he haluavat ymmärtää maailmaa ja kehoaan ja toisia ihmisiä ja ihmettelevät sitä, että miksi toisella on tommonen jalkoväli ja mulla tämmönen, niin se on ihan jotenkin hyvin tollainen lapsen tasoinen selitys. Ja sitten taas jos aletaan pohtia jotain tämmöisiä abstraktimpia ennen kaikkea joihinkin sukupuolirooleihin liittyviä kulttuurillisia, yhteiskunnallisia, sosiaalisia konstruktioita, niin sit voi olla tarpeen määritellä asioita jotenkin eri tavalla, mutta just se kontekstin taju, että kyllä se biologinen ja synnynnäinen sukupuoli on ihan oleellinen juttu aika usein. Niin, ja sitten tosiaan, että havaittava sukupuoli on merkityksellinen asia tässä materiaalisessa maailmassa. Semmoinen pikkujuttu, että sitä saa havaita, käyttää aistejaan, katsoa ja muodostaa sen perusteella käsitys tästä ympäröivästä todellisuudesta. Tämä teksti taas jatkuu. Piste on puhtaasti yhteiskuntamme cis-normin asettama, sillä jo vähänkin peruskoulun biologian tunteja laajemmalle ulottuva tarkastelu osoittaa ihmisen sukupuolen olevan monimutkainen ja monimuotoinen asia. Toi on aika tollain ylimielisesti sanottu, että hei te tyhmät, jotka ette tajua tästä mitään, että mäpäs oonkin nyt päässyt vähän pidemmälle tässä. Ja tosiaan siis peruskoulu, se antaa tällaiset peruspohjatiedot asioista, joiden päälle sit voi rakentaa kaikenlaisia villejä filosofisia teorioita, jos vaan haluaa. Ja tosiaan siis se miksi multa puuttuu taas tää sana? Siis
pyöristyksen taito, siis että on olemassa niin kuin hyvin pieni osuus väestöstä, jonka sukupuolta ei voi sillä helposti määritellä tytöksi tai pojaksi niin kuin heti, tai ei edes määritellä, vaan todeta. Niin sukupuolta ei voi helposti todeta niin kuin heti syntymän jälkeen. Mutta niin käytännön kannalta on ihan järkevää muodostaa tuollain kaksi pääryhmää ja sitten on niitä poikkeuksia, joihin mä palaan tuossa vielä myöhemmin, kun tulee siitä juttua, mutta siis et vaikka voidaan niin jotenkin vähän sen mulla on sanat tosi hukassa nyt, pää lyö tyhjää. En mä tiedä, onko tää sitä, että mulla on vielä kevään vikatentti tänään myöhemmin, niin onko mun ajatukset jotenkin siinä, mutta siis toki voidaan tollain niin kuin saivarrella kaikista tommosista jotenkin tarkan rajanvedon vaikeuksista, mutta sit kun ei sekään niin kuin, vaikka joskus olisi jotain sellaisia tapauksia, jotka on vähän niin kuin siinä rajalla, niin ei se tarkoita, etteikö niitä rajoja olisi. Sen on myös niin kuin hyvin selvästi tajunnut niin kuin kielitiedettä opiskellessa, että rajojen häilyvyys ei tarkoita sitä, etteikö rajoja olisi. Ja se on ihan tällainen hyvä ohjenuora moneen muuhunkin asiaan elämässä. Takaisin taas tähän tekstiin. Silti jokainen vauva sukupuolitetaan heti syntymänsä jälkeen, ja tämä puolitus tehdään vilkaisemalla jalkoväliin. Tieto kirjataan väestötietojärjestelmään. F niin kuin pimppi, M niin kuin pippeli. Tässä on jotenkin tämmöinen jännä taustaoletus mulla, että niin kuin sinne vauvan jalkoväliin ei voisi katsoa sillai neutraalisti ja seksuaalisoimatta. Et kyllähän tässä tulee niin kuin hyvin vahvasti tästä tekstistä läpi jotenkin sellainen, että se olisi vähän niin kuin perversiä tietää, mitä vauvalla on vaippansa sisällä. Mikä on erikoinen ajatus. Siitäkin tulee mun mielestä vielä täällä myöhemmin. Joo. Nykykäsityksen mukaan lapsen sukupuoli-identiteetti, siis lapsen oma käsitys sukupuolestaan, alkaa kehittyä 2-4-vuotiaana. Ennen tätä lapsi ei koe olevansa mitään sukupuolta, vaan hän elää maailmassa, jossa sukupuolia ei vielä ole. Aikuisten on kuitenkin saatava tietää, mitä vaipan alta paljastuu. Eiväthän he muuten osaa suhtautua oikein. Tuossa oli huutomerkki vielä perässä. Eli no tässä on just tämä sama toistuu, että ajattelevatko muut ihmiset mukaan alituiseen genitaaleja. Ja tässä on ihan hyvä ajatus sinänsä taustalla toi suojata lasta ahtailta sukupuolirooleilta ja normeilta, mutta kun ei sukupuolen häivytys ratkaise sitä ongelmaa, että se tekee vain sen näkymättömäksi. Että tosiaan sukupuolen pitää näkyä, jotta voitaisiin puuttua sukupuolittuneisiin ongelmiin.
Ja siis sivuhuomautuksen, että vaikka tämäkin on nyt taas niin käsittelee tällainen, on esimerkkinä niin tyttövauva, niin kyllä miehetkin kärsivät monista tämän yhteiskunnan tai muista niin jotenkin sosiokulttuurisista rakenteista ja oletuksista, ahtaista sukupuolirooleista, että ei ole sillä mitenkään täysin naisspesifi kysymys. Transihmisten näkökulmasta katsottuna valtaosalla väestöstä on epäterve genitaalifiksaatio, eikä suurin osa tajua edes hävetä. Kuinka monta kertaa mä oon sanonut tässä kolumnissani jo pimppi ja pippeli. Et mullahan tässä nyt on ollut tarve niin toistella tätä asiaa. Ja sitten myös toi, että eivätkä he tajua edes hävetä. Ja just toi niin kuin, että hävetkää. Ja sitten kun siis transihmisethän ihan oikeasti kamppailee tosi paljon niin voimakkaidenkin häpeän tunteiden kanssa. Puhutaan ihan niin transerityisestä häpeästä ja sen kohtaamisesta, mikä on siis toki niin hyvin ikävää niitä ihmisiä kohtaan, mutta tässäkin tulee niin tuollainen ulkoistus, että hei, teidän muiden pitäisi hävetä. Ehkä siksi, koska minuakin hävettää. Tai mulla on kyllä nyt ajatukset jotenkin vähän hitaalla, mutta silti mä nyt halusin kuvata tämän just nyt. Varmaan siksi, että mä en ihan niin paljon stressaisi sitä tenttiä. Takas taas tähän tekstiin. Serkkuni vauvalla ei ole tytön sukuelintä. Vauva ei ole tyttö. No mikä minä olen sanomaan? Mistä minä tämän tiedän? Ja siis kun varsin suurella todennäköisyydellä se on. Että niin kuin transsukupuolisia ihmisiä ei nyt lähdetä niin kuin pohtimaan sillai asiaa sen syvemmin, tai siis, että onko semmoisia oikeastaan, tai onko transsukupuolisuus järkevä termi, mutta siis heitä on kuitenkin joka tapauksessa hyvin pieni vähemmistö, niin kuin ihmisiä, joilla on sellainen transsukupuolisuuden kokemus. Ja samoin on hyvin, hyvin vähän semmoisia intersukupuolisia, joilla se niin kuin intersukupuolisuus sit paljastuisi vasta myöhemmin. Eli vauva on vauva ja vauvalla on vauvan sukuelin. Kutsuttakoon sitä pimpiksi tai miksi tahansa. Eli tässäkin on taas tämä ajatus, että niin kuin, elimet saisi niin kuin nimetä sillai identifikaation mukaan, että siis niin kuin, esimerkiksi silloin kun mä koin olevani mies, niin mulla olisi niin kuin ollut oikeus sanoa, että mun vaginani onkin penis, että se nyt vaan on tällainen poikkeavan näköinen penis ja poikkeuksellisesti toimiva, mutta koska minä olen mies, niin tietysti minulla on myös niin kuin miehen sukuelin, mikä siis tosiaan vesittää sanojen merkityksen, että jos niin kuin on sillä lailla, että ihmiset saa ihan vapaasti päättää, että no, minä nyt kutsunkin maksaa sydämeksi ja se poistaa yhteisen kielen. Ei sit voi enää keskustella. Ja siis
tässä koko transilmiössä on tosi paljon kielellinen ilmiö. Mun tekisi mieli siihen vielä syventyä joskus vähän enemmänkin. Aivan yhtä lailla vauvalla on vauvan silmät, vauvan isovarpaat ja vauvan maksa. Yksittäisillä elimillä ei ole sukupuolta, eikä mikään elin määrää yhdenkään yksilön sukupuolta. Näin minä väännän rautalankaa. No, kyllä sukuelimet nimenomaan niin kuin määrää sukupuolen. Ja se on niin kuin jossain 98% niin kuin ihan hyvin selvää ja yksiselitteistä. Niin siis intersukupuolisia on väestöstä niin kuin eri arvioiden mukaan niin kuin joku 0,5-1,7%. Nyt jätin kokonaan tuollaisen niin kuin identiteetin huomiotta tosta, koska se on ihan eri asia. Et kun sitä kehollista todellisuutta nyt ei vaan pääse pakoon, vaikka kuinka eläisi oman päänsä sisällä. Jatkuu taas tää. Joidenkin vastasyntyneiden haaroväliä ei voi luokitella yksiselitteisesti joko pimpiksi tai pippeliksi. Suomessakin syntyy joka vuosi useita intersukupuolisia lapsia. Joo, no tässäkin on siis niin kuin, kyllä noin niin kuin hyvin monet intersukupuolisuuden muodot pystyy niin kuin nykytieteen valossa sillai johtamaan siihen, että ne ovat sillai joko naaraan tai uroksen niin kuin kehityspoikkeamia, mikä ei tietenkään tarkoita sitä, että niin kuin heissä niin kuin synnyttyään olisi mitään vikaa, ellei heillä ole jotain niin kuin oikeasti terveydellistä ongelmaa, johon he tarvitsevat lääketieteellistä apua. Mutta se niin kuin intersukupuolisuus ei ole sinänsä semmoinen niin kuin kolmas sukupuolikategoria, vaan intersukupuolisuuden muotojakin on vaikka kuinka paljon. Ja sitten niin, tämä on tärkeä juttu tosiaan, että myös että intersukupuolisten niin kuin intressit ovat päinvastaiset kuin transsukupuolisten. Että kun intersukupuoliset nimenomaan korostavat sitä, että pienillä lapsilla ei saa tehdä mitään peruuttamattomia lääketieteellisiä toimenpiteitä ennen kuin, ne lapset ovat riittävän kypsiä päättämään siitä, eikä missään nimessä niin kuin silloin, jos ne ei ole niin kuin terveydellisesti perusteltuja. Ja siinä on tarkoitus nimenomaan suojata lapsen kehollista koskemattomuutta ja antaa sille lapselle niin kuin kasvurauha just sellaisena kuin se on. Et kun sitten taas tuossa translasten tapauksessahan niin kuin nimenomaan sit halutaan, että mahdollisimman pian niin kuin alettaisiin niiden kehoa sitten muokata. Toki siinäkin se niin kuin lasten niin halutessaan, mutta joo.
niin kuin kyllä aikuisilla on vastuu alaikäisistä. Väestötietojärjestelmä ei kuitenkaan tunnusta heitä. Virallisesti hekin ovat joko F tai M. Kirjainarppa saattaa osua oikeaan tai sitten ei. Joka tapauksessa totuus paljastuu vasta vuosien päästä. No siis, on tosiaan siis semmoisia intersukupuolisuuden tiloja, joissa siis olisikin ihan järkevää, niin kuin, että ei tarvitse heti merkitä, että joko tyttö tai poika. Ja siis Saksassa ainakin on semmoinen käytössä. Mutta sitten taas voi miettiä sitäkin, että mitä merkitystä oikeastaan tuolla sukupuolimerkinnällä on. Että kun ei arjessa, ei ihmiset katso sun passia tai kysy sun henkilötunnusta. Kun arjessa ihmiset tosiaan katsovat silmillään ja kuuntelevat korvillaan ja sillain niin kohtaavat ihmisenä. Ja sitten tosiaan se, että transihmiset itse ovat hirveän fiksoituneita siitä, että niin kuin mitä sukupuolta nyt kukakin on. Niin kuin, multa nykyisin ainakin niin kuin menee tosi usein ohi edes se, niin kuin, että onko toi nyt mies vai nainen tai sillä tai siis sillä ei ole niin kuin merkitystä. Siis kyllä mä nyt toki mä näen ja kuulen, mutta ei sillä ole sillä, se on ensisijaisesti ihminen, jonka mä kohtaan. Intersukupuolisten lisäksi arviolta 0,5–1,3% väestöstä on transsukupuolisia. Ja siis tämä arvio transsukupuolisten määrästä on viime vuosin kohonnut tosi paljon, mutta sitä ei siis oikeasti voida mitenkään tietää. Tässä on just se, että mitä transsukupuolisuus edes on. Onko se sitä, että ihminen sanoo, että minä olen trans? Onko se sitä, että on käynyt läpi jotain hoitoja? Lasketaanko tommoset ei-binäärit transihmisiksi? Ja sitten kans se, että kun detransitioitujien määrääkään ei tiedetä. Joo. Vuosittain syntyvistä lapsista siis 100 paljastuvat myöhemmin elämässään eri sukupuolisiksi kuin kirjainmerkintä antaisi olettaa. Yhdenkään transihmisen sukupuoliarvassa ei ole ollut voittoa. Mutta entä se suuri enemmistö, jolla se osuu oikeaan? Et pitääkö sitten heidän kaikkien elämäänsä hankaloittaa sen takia, että on tommonen hyvin marginaalinen prosentti, joka sitten myöhemmin elämässään onkin sitä mieltä, että he ovat muuta kuin biologista sukupuoltaan. Siitä tulee tosi paljon käytännön ongelmia sitten tommosen pienen marginaalin takia. Absurdiudestaan huolimatta käytäntö ei naurata. Kyllä mä siis tää mun tekstini sillain aika paljonkin naurattaa nykyään. Älkää kuitenkaan ymmärtäkö väärin. Pimpeissä ja pippeleissä ei ole mitään pahaa, enkä unelmoi sukupuolettomasta maailmasta. No, enkö mukaan? Et mitä mä oon tossa jotenkin just edellä selittänyt, että mä jotenkin haikailen semmoista maailmaa, jossa sukupuoli ei mitenkään yhdisty mihinkään materiaaliseen. Ja toi,
Joo, ei. Joo. Sen sijaan cis-normi saa minut pöyristymään, etenkin silloin kun se kohdistuu puolustuskyvyttömään lapseen. Eli mä nyt rinnastan tässä jotenkin selkeästi cis-normin niin kuin pedofiliaan ja seksuaalisiin tekoihin oikeastaan. Mulla on jotenkin hyvin häiriintynyt ihmiskuva tässä, kun mä ajattelen heti, että se, että tietäisi, että millainen elimistö, millainen keho jollain lapsella on, niin jotenkin, että siinä olisi itsessään jotain hävettävää ja niin kuin epäsopivaa. Että se olisi aikuiselta rajojen ylittämistä, mikä sitten tarkoittaisi, että sillä aikuisella sit pitäisi olla joku niin taka-ajatus siinä ja semmoinen epäterve mielenkiinto sitä lapsen kehoa kohtaan. 20.11. vietetään lapsen oikeuksien päivää. 20.11. on myös kansainvälinen transihmisten muistopäivä, Trans Day of Remembrance, jolloin kunnioitetaan kuluneen vuoden aikana murhattujen transihmisten muistoa. Ja siis on ihan totta, että transihmisiä ja etenkin niin kuin transnaisia murhataan ja muutenkin kohdistuu viharikoksia, mikä nyt ei tietenkään ole oikein yhtään ketään kohtaan. Päivien teemat tukevat toisiaan. Cis-normi tappaa sukupuolivähemmistöjen edustajia. No siis transihmisten itsemurhariski on kyllä tosi suuresti liioiteltua. Niin kuin mä linkitän tästä yhden tutkimuksen tonne. Ja sitten miten tota voi edes sillä tutkia? Miten tavallaan voidaan tutkia sitä, että kuinka moni prosentti tai mikä se niin kuin itsemurhariski on. Ja niin kuin, sit myös se, että mistä se itsemurha on johtunut. Joo. Ja kyllä niin kuin oikeanlaisella avulla itsetuhoisuutta torjumalla, niin kyllä ihan yleisesti ehkäistään itsemurhia. Että tämmöinen materiaaliseen todellisuuteen pohjautuva evoluutioon uskova sukupuolikäsitys nyt ei ole varsinaisesti niin kuin kenenkään mielenterveyden vahingoittamista. Mutta se vahingoittaa myös kasvavia lapsia. No millä tavalla? Juuri tuo edellä mainitsemani vahingoittaa sitten kasvavia lapsia, että kun ennemmin just tommonen sukupuolihämmennyksen lietsominen on vahingollista. Jokaisella on oikeus oppia kehoaan ja sukupuoltaan koskevat terveet rajat ja jokaisella on oikeus tulla kohdatuksi omana itsenään. Jokaisella on oikeus elämään. No siis tää on tosi hyvin ja ton väitteen takana seison edelleen. Jokaisella on oikeus oppia kehoaan ja sukupuoltaan koskevat terveet rajat ja jokaisella on oikeus tulla kohdatuksi omana itsenään. Jokaisella on oikeus elämään. Serkulleni vastaan lopulta vain onnea vauvasta. Toi loppukaneetti on vähän tollanen, että katsokaa, tästä kärsimyksestäni huolimatta alennun vastaamaan, enkä paljasta tätä minun tuomitsevuuttani. Että tossa on vähän semmonen uhriutuva asenne. Okei, nyt tuli
45 minuuttia. Mä en ole ihan varma, kuinka kauan mulla on tässä puhelimessa edelleen tätä latausta, joten mä lopetan tämän. Mä luulen, että tämä oli ihan perusteellisesti nyt luettu läpi. Joo, ja kohta tästä pitää valmistautua tonne yliopistolle menoon. Sitten on tämän kevään vähäisetkin opinnot takana. Moikka moi!